tuli se typsykkä nyt kahville. Kokeilin ripsiä, joo. Tää jotain pyristystä saada päivään. Ei ole siis mitään muuta kuin ripsen pätkät. Mutta joskus sekin mua riittää. Yritin tuossa. No, yksi asia kerrallaan. Joo, on likainen kupi. Kerma vaahtoa vähän sen. Maito loppu vähän kesken. Taas leikkelen noita farkkuja. Leikkaustouhut sujuu hyvin ja sit se jää vaiheessa jostain kumman syystä. Oli pienet farkut ja niin, en ole vielä ommellut niitä pikineitäkään, mitä mun piti tehdä. Koska minä en tiedä, missä mun neula ja lanka on. Se on yleensä aina tuolla keittiön tuommoisessa pienessä lipastossa, mutta nyt ei ollut, niin minä en tiedä, mihinkä mä oon sen tunkenut. Tähän mä oon viimeksi ommellut. Niitä on kyllä välillä kuljeteltu ehkä mukanakin, että tässä sen näkee, että mä en ole oikein semmonen maailman järjestelmällisin ihminen. Tai siis, kun aina kaikki pitäisi laittaa heti paikalleen, kun niitä nyt tässä joutui kuljettamaan ees taas, että oli jotakin tekemistä jossakin. Aina se olla tuo ripsiliima vähän. Siinähän ei saisi mennä ilmaa. Se oli vähän semmoista vetisen oloista, niin olikin vaikeuksia saada pysymään se. Ja nyt se on tämmöisen limpis. No, siinäpä on. Joku tuli siihen hyrisemään taas, kun minä ajoin sen toiselle sohvalle, kun minä en vitsin päällekään istua. Kukkuu. Kukkuu. Väsynyt katti. Jurina kone. Piti laittaa villasukat. Ja varpaita palelee silti. Haluaisin nyt laittaa hameen tässä nyt vielä, koska mutta joko kohta pitää siirtyä lekkiseen kokonaan. Tai siis voihan silti pitää hametta. Tai sitten ehkä tässä välissä olisi semmoinen sukkahousu aikakausi. Tosin mä en sukkahousuista hirveästi tykkää. Semmosista ihan ohuista nailonisista. En mä tiedä mikä niissä on. Siis leikkiin sit on mukavamman tuntuiset kuin semmoset nailonit. Mutta niitäkin on aika paljon, että tietysti niitä voisi hameen kanssa nyt sitten pitää jonkun aikaa. Kun vielä lekkiin, sitten on liian kuumat ja pelkkä hame on liian kylmä ja
Se on kyllä sukkahousku ihan järjetön keksintö. Tai siis... Siis sillä lailla, kun ne menee niin helposti rikki. Että onhan niitä nyt keksitty semmosiakin leikkisiä, joidenka pitäisi kestää heti mitä vaan, mutta... En tiedä, mitä materiaalia ne sitten oikein on, että... Ei oikein tottunut näin hurjia ripsi. Siivota täällä pitäisi, tai ei siivota, mutta järjestellä. Pitäisi aina vaan kyllä vähän niin kuin yksinkertaistaa asioita. Mutta minä en ole siinä kyllä oikein mestari. Hei, ihan kuin vähän kirkastus pihalla. Ei haittaisi, vaikka vähän aurinko paistaisikin. Ja vähän lämpenisi. Taas. Vai mitä sanot? Saisiko vähän lämmetä taas uudestaan? Noin se hoitaa vähän sen. Nyt hoitaa vähän itsensäkin. Niin. On se melkoinen hiekkapaperi tuo kieli. Ja nyt loppu kahvi. Ups. Että haetaanko lisää? Hei, aurinkoa näkyvissä. Mitäs naapurille kuuluu? Kulta pallo, kun tuo oli tuo keltainen. Pam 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 pam. I can see her in your eyes. Her beauty saved, it never dies. As long as sun will shine on you, her memory will live in you too.
true. Lie about that what is true. But I cannot hide anymore. I care for you, boy, just as I loved her. So if you ever feel alone, if your heart would moan and groan, remember you have friends, you have me, and I will protect what she held so dear. I can see her in your eyes. Tiedättekö mikä biisi? Se on Harry Potterista. Juotteko itse näin herkullista kahvia? Tyttö ei ilahdu, kun ei ole maitoa. Se ei tykkää kyllä kermasta. Ja mitäs sitten? Maitojauhetta on kyllä. Bää. Sika. Täällä kaikkia keskeneräistä. Siellä on pujoa. Siellä on leppäkerttuja ja muita sellaisia. Siinä on halkisväreillä maalattu, niin mun mielestä tämä tästä on kyllä jotenkin, täällä on jotakin tapahtunut kyllä. Kummallista, mutta ei se haittaa. Korjataan. Ei pitäisi käyttää halpisvärejä, mutta kun köyhät kyykkyyn.